Tästä näytön oikeasta ylänurkasta painikkeesta, missä on nämä 3 viivaa, päästään näihin erilaisiin asetuksiin myöskin, jossa sitten täällä on harjapaineen säätö, harjan ylös- ja alasnosto, jälleen jos koneessa on sähköinen harjayksikkö. Siellä on tämä toiminto myöskin, ja sitten täällä on myöskin annostelu, mikäli koneessa on sitten tämä annostelujärjestelmä. Kun mä valitsen tämän annostelun täältä, niin se oikeastaan antaa tässä 2 vaihtoehtoa, että joko annostelu on päällä tai pois. Ja kun me laitetaan ne päälle, niin sen jälkeen tämä kysyy, että onko meillä standardi-aine käytössä vai sitten semmoinen tehokonsentraatti, eli tämä meidän näitä IntelliDose-pussukoita. Ja sen mukaan myöskin tämä annosteluvalinta vaihtuu. Eli kun meillä on IntelliDose-pussukka siellä sisällä, niin me voidaan valita sitten se annostus 0,2, 0,3 ja 0,5. Ja kun me mennään standardiaineisiin, niin silloin annostus on täällä sitten prosentista tuonne 2,5. Eli siinä on sama 3 tasoa, mutta annostus on silloin paljon kovempi. Ja ne omat valinnat tallennetaan painamalla tätä väkästä sitten, jos ei haluta tallentaa mitä, niin tullaan tuosta X:stä sitten pois.